Meidän yrityksessä ratkotaan asiakkaiden graafisia ongelmia. Eli suunnitellaan nettisivuja, logoja ja erilaisia taittotöitä. Sen lisäksi tehdään aputoiminimen kautta tämmöisiä pehmeiden materiaalien laserleikkaamista sisustustuotteiksi ja koruiksi pääsääntöisesti. No, tämä on se, mistä me eniten nautitaan ja mitä me parhaiten osataan. No, yrittäjyys on ollut haaveena pitkään ja ollaan puhuttu yhteisen yrityksen perustamisesta jo varmaan 10 vuotta sitten. Aluksi toki vitsillä, mutta sitten tuli aika, että sanoista teoiksi ja tässä nyt ollaan. Vähän niin kuin se munkin eväät, että sitten, mitä mä tässä jatkan. No, tämä ajatus on lähtenyt hautoon jo ensimmäisen kerran joskus 10 vuotta sitten, ja sen jälkeen kun nähtiin pitkän tauon jälkeen, niin molemmilla oli herännyt se ajatus, että nyt on aika toteuttaa se homma. No niin, alusta sitten. No, aluksi me ollaan käyty tuolla Uusi yrityskeskuksessa juttelemassa liikeideasta, ja sen jälkeen ollaan sitten Into Seinäjoessa oltu henkilökohtaisessa yrityssparrauksessa. No, ollaan saatu pikavauhtia semmoista informaatiota paljon, mitä toi yrityksen pyörittäminen vaatii, että mihin olisi mennyt tolkuttomasti aikaa itse etsiä ympäri nettiä, että siinä se on ollut tosi hyvä. Eeva on antanut meille kotiläksyä ja potkinut meitä eteenpäin, se on ollut huippua. Kyllä. Mun mielestä hinnoittelu on tosi hankalaa, hinnoittelu, kun ei ole siihen mitään valmista kaavaa. Ehdottomasti paperityöt ja kaikki byrokratia, mitä mä nyt alussa varsinkin ollut tosi paljon, niin on todella haasteellista ollut itselle, mutta meillä on se hyöty, että Kati on tehnyt noita hommia aikaisemmin paljonkin, että saadaan se hyöty siitä irti. Vapaus tehdä asioita, mistä eniten nauttii. Ja kyllä se asiakkaiden palautekin on tärkeä, että tykätään siitä, että asiakas ihastuu todenteolla johonkin siihen semmoiseen tuotteeseen tai palveluun, mitä me ollaan hänelle tarjottu. No, alkuun nyt kehittää näitä molempia toimintoja, eli graafista suunnittelua ja muotoilua niin kuin yhdessä toisiaan tukien siihen pisteeseen, että me molemmat työllistyttäisiin tähän yritykseen. Ja sen jälkeen sitten vallata Suomi ja sen jälkeen maailma. Olen vaatimattomasti. Kyllä. Ehdottomasti Inton sparraukseen heti, kun vain mahdollista. Kyllä, me lähdettiin yhtiön perustamisen jälkeen vasta messiin, mutta kannattaa hakeutua tänne jo siinä vaiheessa, kun on liikeidea selvä. Saanko sanoa Eeva?